Tervetuloa suomalaisen helluntaiseurakunnan ohjelmaan mukaan. Vieraanani on Matti Aro, ennestään tuttu mies. Tervetuloa Matti. Kiitos. Meidän iloksemme meillä on myöskin mukana rouva Aro. Todellakin ihan fyysisesti ei, mutta kuvissa, jotka sitten tässä aikanaan näemme. Viime ohjelmassa me kerroimme paljon siitä, mitä Aron perheessä on tapahtunut vuosien varrella. Tarkoitus on, että jatkamme tapahtumien kulkua. Viimeksihän kerromme, että tämä Meri, kodin äiti, oli vakavasti sairaana, 4 vakavaa syöpäpesäkettä kehossa ja sitten vielä munuaiset, eli toinen munuainen todettiin kuolleeksi munuaiseksi, jonka Jumala aivan yliluonnollisen ihmeen kautta vaihtoi uudeksi toimivaksi munuaiseksi, joka toimii tänäänkin. Se oli siis viime kertaista kuvaa, mitä näitte ja kuulitte. Tällä kertaa on tarkoitus puhua lapsista ja enkeleistä. Lapset ja enkelit liittyvät yhteen Raamatussakin. Ja kyllä me aina silloin tänne luemme lehdistäkin, että enkelivahti oli tietyissä tilanteissa, vaaratilanteissa. Raamattu puhuu paljon enkeleistä. Minulla on tässä 2 Raamatun kohtaa, jotka luen, ja sitten aloitamme puhua tästä aika ihmeellisestä ja mukavasta aiheesta. Psalmeissa sanotaan näin, psalmi 90. Sillä sinä, Herra, olet minun turvani. Korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa minua onnettomuus eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Ja Jeesus itse sanoi, katsokaa, ette te halveksu yhtäkään näistä pienistä, lapsista siis. Sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaissa. Voisimme lukea Raamatusta paljonkin lisää enkeleistä, mutta tänään paneudumme tarkemmin Aron perheeseen, mitä enkelit tässä perheessä ovat saaneet aikaan ja millä tavalla ne ovat ilmestyneet. Mutta ensin otamme tämän Merin, äidin täältä. Äidin kuva on täällä sivussa. Hän on leuhkan näköisesti pikkuisen siinä, mutta kyllä hänellä on aihettakin. Hän on opiskelemassa sairaanhoitoa ja sitä varten hän ei itse voi olla täällä paikalla. Matti, sinulla on toinenkin kuva vielä Meristä tuossa vieressäsi. Voitko vaihtaa sen? Vai haluatko siitä sanoa jotain? Tämä kuva nyt lähinnä osoittaa, mitä hän on tänä päivänä. Hän on hyvin tarmokas nainen. Ja kaikki tämä, mitä on tapahtunut, on tietenkin muovannut meidän elämää, eikä vähiten hänen elämää. Ja että hän ei tänne pääse, on tilanne se, että hän on opiskelemassa sairaanhoitajaksi. Ja semmoinen hiljainen tavoite on päästä vielä sydänhoitajaksi. Ja lukemista ja työtä on niin paljon, että hän ei kerinyt tänne. Ja niin kuin minä aikaisemmin kuvasin, että tämä meidän avioliitto oli hänen läheinen ehdotus. Ja minä olin pelkoja täynnä. Ennen kaikkea, että olimme kuitenkin aivan eri ikäluokasta. Ja pelkoja täynnä sillä tavalla, että avioliiton jälkeen minä vasta tajusin, että minä olen saanut todella kauniin ja viehättävän vaimon. Tässä kuvassa hän on jo lähellä normaalipainoa. 2 vuotta aikaisemmin hän oli painanut sen 38 kiloa.
Ja mitä lääkärit lupasi siinä hetkessä, korkeintaan puoli vuotta elinaikaa. Mutta nyt hän on täynnä elämää. Jumalan ihmeeksi. No niin, nämä 2 kuvaa riittävät meille tähän alkuun, että pääsemme liikkeelle. Perheeseen alkoi sitten syntyä myöskin lapsia, vaikka lääkärit olivat sanoneet, että se on mahdotonta. Vähän siitä, Matti. Saanko mä täältä? Niin tässä on sitten minun perhe, ja minä voin tunnustaa, että minä olen aika ylpeä isä. No varmasti. Siinä on 5 lasta. Ja teidän ei pitänyt saada yhtään lasta. Mm. Mitä siinä oikein tapahtui? Siis se, mitenkä kerroin aikaisemmin, että ensi kerran keskustelimme avioliitosta ja kysymys oli lapsista. Ja hän sanoi, että hän haluaa 100 lapsia. Ja sitten hän sanoi, että rupesi itkemään, että hän ei ymmärrä Jumalaa, miksi hän luo hänestä niin lapsirakkaan. Ja sitten hän ei kuitenkaan voi saada yhtään lasta. Lääkärit oli tehnyt sen niin selväksi. Ja. Häneltä puuttui toinen munasarja jostain nuoruudessa tapahtuneesta asiasta johtuen. Ja tämä oli syy siihen. Mutta sitten syntyi Timi, ensimmäinen lapsista. Syy oli tämä syöpähoito. Hän oli saanut siis niin voimakkaan solumyrkkykuurin ja sädehoidon, että ei ollut mitään mahdollisuuksia. Kun oli kysymys meidän 3. lapsen tilanne, hänellä oli siis epämuodostunut sydän. Ja kysyin lääkäriltä, että voiko tämä johtua siitä, että Meri-Mirja on saanut sen maksimaalisen määrän solumyrkkyä ja sädehoitoa. Niin tohtori sanoi, että jos hän olisi saanut sen, hänellä ei olisi yhtään lasta. Okei. Ja sitten syntyi Timi, ensimmäinen pojista. Timi on tänään 19-ikäinen ja on pyrkinyt jo koulutukseen Tukholmaan päin ja hyvässä vauhdissa eteenpäin. Mm. Mitä Timistä voit kertoa? Kun Tim saatiin perheeseen, niin kuin kerrottiin Meri-Mirjan reaktiosta, kun hän sai enkelivierain huoneeseensa silloin, kun hän oli parantunut munuaisista. Niin kun hän sai Timin, niin hän sanoi, kyllä minä vain tulen pyytämään Jumalalta, minä saan nähdä Timin suojelusenkelin. Nyt kun hän oli nähnyt tämän oman enkelin, joka toi hänelle tämän munuaisin, nyt hän halusi nähdä myöskin Timin enkelin. Joo. Ja Timillä on oma elämänkaari. Hän on ollut harvinaisen terve lapsi. Suurin piirtein niin kuin jälkeenpäin tajuttiin, nimi tulee siis Timoteoksesta ja se tarkoittaa lähinnä Jumalan kunniaa. Siis että meillä oli terve lapsi, se oli ihme. Ja hänen tiimoilta on tapahtunut sitten yhtä sun toista merkillistä. Kun appiukkoni tuli sairaaksi 2003, hän kuoli helmikuussa. Oli pahasti syöpäsairas. Kun hän tuli sairaaksi, Tim oli 3-vuotias. Ja me lasten kanssa yhdessä sitten pyysimme, että Jeesus parantaisi Murfaarin, siis äidin isän. Ja kun oltiin rukoiltu, niin Tim 3-vuotias sanoo, ei Jeesus paranna Murfaaria. Hän hakee hänet taivaaseen. Ja sitten myöhemmin hän tulee hakemaan meidät. Tämmöisiä emme ollut koskaan lasten kanssa puhuneet. Ajattelimme, että pienet lapset eivät kuitenkaan ymmärrä. Että se oli ensimmäinen hyvin merkittävä asia. Tämän asian minä vielä kirjoitin ylös
ajattelin, että on hyvä anopinkin tietää, mitä voi tapahtua. Ja no sitten me ollaan kerrottu myös tästä Matti Kettusesta, joka oli kiertävä evankelista, pastori Australian suomalaisia. Ja monena vuonna he olivat täällä ja minä sain olla mukana järjestämässä näitä kokoussarjoja hänelle. Ja Tim oli silloin 3-vuotias, he tulivat käymään ja meidän suureksi ihmeeksi Tim näki hänet ensimmäisenä ja muisti nimetkin, Matti Kettunen. Joo. Matti oli, niin kuin kerrottiin aikaisemmin, parantunut. Jeesus oli vieraillut hänen siis selvällä kuolinvuoteella. Kaikki olivat varmaa, että nyt Matti siirtyy pois. Ja siinä tilanteessa Jeesus antoi hänelle tehtävän kertoa, että hän tulee pian. Hän tulee hakemaan omansa taivaaseen. Ja vielä Matti oli sanonut, että milloin tämä tapahtuu. Niin Jeesus oli sanonut, että Amerikkaan tulee presidentti nimeltä Clinton. Ja se oli hänen toisen periodin vaiheessa jossain siellä. Ja saman tien tuli vaalit Amerikkaan ja Matti Kettunen pystyi sanomaan, että tässä on se Clinton. Että Matti puhui tätä ääneen, oli merkittävä asia. Jotkut paheksuvat, miten tämmöisistä asioista voi puhua niin tarkasti. Mä koitin sanoa, että se saattaa yhtä hyvin olla Matin oma hakeminen. Ja nyt kun Tim oli 3-vuotias ja Matti Kettunen tuli meille vaimonsa kanssa, Raili Kettusen kanssa. Siinä keskusteltiin ja juteltiin, kun tapasimme taas pitkästä aikaa. Niin Matti rupesi ihmettelemään, mikä on tällä Timillä. Hän pienen kitaransa kanssa kulki siinä ja toisti, Jeesus saapuu, Jeesus saapuu. Nyt jälkeenpäin mä vasta ymmärsin, että se oli meidän viimeinen tapaaminen Matin kanssa. Hän sai muuttaa taivaan kotiin ja se tapahtui suurin piirtein niiden kuvien mukaan, mitä hän oli ennustanut. Se oli hänen henkilökohtainen hakeminen. Jeesus saapui hänelle. Jeesus saapui hakemaan. Ja Clintonin palveluaika päättyi. Hän päättyi, joo. Joo. Ja sinulla on hyvin merkittäviä muistoja myöskin siitä, että nämä vanhemmat lapset olivat mukana äitillä ja äiti ajeli yksin lasten kanssa Trollhättanista Vårgårdaa vai päinvastoin? Se oli 99 tammikuussa. Oli paha ilma, lumipyry. Meri-Mirja tapansa mukaan tuli käymään työmaalla. Minä lähdin Trollhättaniin ja minä tapani mukaan oli huolissaan, että oli huono ilma ja kyllä minä ajan varovasti joo. Ja hän meni Trollhättaniin, kävi siellä tapaamassa tuttuja, lähinnä minun sisarta ja oli matkalla kotia päin. Sitten oli tullut useamman kilometrin jo, niin huomaa kuinka hirvi on tulossa tielle. Ja hän säikähti, että hän ei kerkiä pysäyttämään, kun oli vielä lumikelit. Mutta samassa hän näkee sitten hyvin kookas mies, vaalean sininen teepaita päällä ja valkoiset housut. Kävelee siinä tiellä ja kädellä hosuu hirveän päin niin, että hirvi kääntyy takaisin metsään. Meri-Mirja ymmärsi, että tämä oli yliluonnollista. Kun hän sai auton pysähtymään, niin hän huutaa suomen kielellä, kiitos, että pelastit tilanteen, ettei tullut vahinkoja kolareita. Niin tämä mies tulee autoon, suuri mies meidän pieneen vastaan. Lapset istuivat takana. Meri-Mirjan vieressä oli jonkun verran tavaraa, hän työnti osan pois, otti osan, istuu siihen ja esittelee itsensä. Minun nimeni on Seat, minä olen Timin suojelusenkeli. Timin suojelusenkeli oli yhtäkkiä tullut apuun. Tämä kookas mies tuli meidän pieneen autoon. Ja no, Meri-Mirja oli ihan ymmällä, hän ei osannut kysyä eikä sanoa yhtään mitään. Hän ajoi menemään ja hetken päästä hän laski tavarat penkille ja oli poissa. Tällä enkelillä oli sininen paita päällä.
katselen tätä Timin kuvaa, niin hänellä on myöskin sininen paita. Tämä sininen on tietääkseni hänen lempivärinsä. No, tässä ei ole sininen, mutta hänen lempivärinsä on aina ollut sininen. Että se on merkillistä. Vaikuttaa hyvin tavalliselta, että suojelusenkelit käyttävät samoja värejä. Pitävät samoista asioista. Joo. No tälle hyvin ihmeelliselle tapahtumalle oli aika pian myöskin toinen vastaavanlainen. 2 päivää oli sitten värissä, kun hän oli jälleen menossa Trollhättaniin. Silloin oli kylmä ja pakkasta siis ja oli sitten enempi liukasta. Ja kun hän tuli ohi Sollebrunn, puolivälissä oli Trollhättaniin menossa, siis Vårgårdasta Trollhättaniin. Siellä oli auto ojassa ja hinausauto oli ottamassa sitä ylös. Merimirjan piti pakosta pysähtyä siihen, koska oli vastaan tulevaa liikennettä toisella puolella. Minä ajoin varovasti, ei mulla ole mitään ongelmia, mutta siinä samassa hän kuulee, kuinka semmoinen rekka-auto tyytyttää hätäisesti takana. Hän katsoo peiliin ja näkee todella, että rekka-auto tulee kovaa vauhtia, mutta siinä samassa hän näkee tämän Seatin ja 5-6 isompiakin enkeleitä, ja joillakin oli vielä se loiste. Ja nämä enkelit yhdessä käsiin ottavat vastaan kuorma-auton. Merimirja menee ulos autosta ja kuorma-autokuski tulee myös ulos autosta. Ja sanoo ihmeissään, minä en tajua, miten minä sain auton pysähtymään. Merimirja sanoo, minä näin, enkelit estivät, että et sinä ajanut minun lasten päälle. Kuorma-autokuski oli entistä enämpi kummissaan, mutta sitten oli tie auki, Merimirja lähti ajamaan. Siinä ei tapahtunut sen enempää sitten. Se näyttää, että teidän perheeseen liittyy paljon tämä enkelien ilmestyminen. Mm-hmm. Joskus mainitsit minulle, että se varmasti johtuu ehkä siitä, että meri kävi siellä kuoleman rajan, ei nyt toisella puolella, mutta hyvin lähellä. Että se on saattanut tehdä sen, mitä itse arvelet. Se on tosi, että Merimirjalla on enämpi sitä lapsenomaista uskoa. Ja minulla on suuri kunnioitus häntä kohtaan. Hengellisissä asioissa hyvin monta kertaa asiat menevät juuri niin kuin hän uskoo niiden menevän. Ja sitten, että minä nyt olen vasta tajunnut nyt, että hänen suvussa on hyvin merkittävä lähetyssaarnaajakin. Ja esimerkiksi hänen äitinsä mummu Karjalassa oli kuollut verenmyrkytykseen. Siis käsitin perheen äiti ja karjanhoitajana sai verenmyrkytyksen, mihinkä hän sitten kuoli. Mutta kuolin hetkellä hän nousi istumaan ja sanoi, eikö te näe, Jeesus on täällä. Hänen läheiset kaikki tiesivät hyvin selvästi, kuka haki mummun, kuka ja mihinkä mummu meni. Mm. Että mä ymmärrän, hänen suvussa oli hurskaita, jotka olivat tavallaan kylväneet vanhuskautta, niin Meri ja sinäkin ja perhe saa niittää sitä, mitä on joskus jo kylvetty. Mutta kyllä minunkin täytyy sanoa, että Meri oli erikoisen lapsisydäminen ja tapainen, että jos jollekin, niin hänelle minä ymmärsin, että enkelit ilmestyvät. Mutta meille kaikille varmasti on hyvä kyllä tietää, että niin kuin täällä luimme Raamatustakin, että tällainen palvelujoukko on olemassa tuolta ylhäältä käsin meille ihmisille, meidän lapsillemme, meille aikuisillekin. Että näistä ei julkisesti paljon puhuta, mutta näitä tapahtuu. Ja se on totta. Minulla on hyvin voimakas kokemus siitä. Siis mä kerron vapaasti näitä rohkeasti ja ihmiset yleensä kiinnostavat kuuntelemaan, jotkut ei tiedä kuinka ajatella. Mutta hyvin tavallinen ilmiö on se, että ihmiset uskaltavat kertoa omia. Hyvin monella on yliluonnollisia kokemuksia, mutta ne vaikenevat, koska pelkäävät ihmiset ajattelee, minä
olen kummallinen. Ja sillä ei uskalleta kertoa, mutta jos minä kerron, niin he kertovat myös. Kerropas tässä, kun aloitettiin tämä rekkakuski, joka siellä Norjan teillä, kun sinä omaa tarinasi kerroit, niin hän alkoi kertomaan omastansa. Se oli sellainen merkillinen alkukin siinä. Ruotsalaiset ovat tehneet haastattelun näistä asioista, ja se on mennyt kanali 10, ja minä olen saanut siitä DVDn. Ja kun minä niissä hoidoissa kuulin Göteborgin sairaalassa, niin miltei aina oli joitakin hoitajia, jotka sanoi, sinut minä tunnenkin, minä olen nähnyt sinut TV-haastattelussa ja sillä tavalla. Nyt minä menin sitten taas käymään siellä ja lähteessä otin yhden tämmöisen DVD mukaan. Ja sanoin, herra, anna minulle viisautta, että minä annan sen jollekin henkilölle, jolle se merkittää jotakin, joka on siitä kiinnostunut. Sairaalareissun meni, kyllä siellä joku hoitajista taas tunnisti minut, mutta en kokenut, että hän oli niin kiinnostunut, että olisi tarvinnut antaa sitä. Olin jo lähdössä kotiin. Silloin minä sain sairaalakyytit ja ne taksit tulivat sitten mikä mistäkin. Vaikka me asuttiin Uddevallassa, niin sain vuorokauden-taksin. En tuntenut häntä, mutta meillä oli paljon yhteisiä tuttuja. Keskustelimme kaikista menneistä ja tutuista ja jossain vaiheessa sitten, kun keskustelimme lapsista, mä kysyin, uskotko sinä Jumalaan? Ja hän sanoi, minun täytyy myöntää, että minä uskon Jumalaan. Ja niin hän kertoi omat kokemuksensa. Hän oli nyt taksikuski, mutta hän oli ollut rekkakuskina joskus menossa Norjan vuoriteillä. Siellä oli paljon lunta, oli ilta, myöhä, pimeä oli ja kuitenkin paljon liikennettä ja tiet oli kapeita. Ja hän ajoi harhaan. Ja pystyä kääntämään siellä kapeissa teissä ja liikennettä ja kaikkia, se oli täysin mahdottomuus hänelle. Hän ei muuta keksinyt, Jumala, jos olet olemassa, niin auta minua. Saman tien siihen tuli moottoripyöräpoliisi. Ja hän ajatteli, vielä tähän poliisikki tulevat. Niin poliisi sanoi, minä tulen vain auttamaan sinua. Aivan niin kuin vastaus suoraan hänen ajatuksiinsa. Että mikä on tilanne. No, jos minä saisin käännettyä tämän auton, niin mä pääsin tältä pois. Ja hän pysäytti kaiken liikenteen. Ja niin hän sai rauhassa kääntää. Ja sitten poliisi kysyi, että onko kaikki hyvin nytten. Minä voin nukkua autossa, mutta olisi hyvä löytää ruokapaikka. Aja perässä. Niin hän ajoi moottoripyörällä menemään edellä ja pysähtyi sitten jonkun ravintolan lähelle. Tässä olisi ravintola, että voit syödä. Onko kaikki hyvin nyt? Kyllä on. Kiitoksia. Kiitteli häntä ja sitten hän rupesi analysoimaan. Ei ruotsalaiset eikä varmasti norjalaisetkaan poliisit käytä moottoripyörää talvella. Ja jos ne käyttää moottoripyörää, niillä on moottoripyörän varusteet, nahkapuvut ja kaikki semmoiset. Hänellä oli valkoinen paita, ravatti ja sellaiset hienot vehkeet. Ja hän tuli siihen tulokseen, se oli yliluonnollinen poliisi. Että näitä kokemuksia tuntuu löytyvän kaikkialta. Ja kun minä sitten jossain vaiheessa kysyin, sanoin, että minulla on meidän tarinoista DVD, jos hän olisi kiinnostunut. Totta kai. Ja 3 kertaa hän tarjosi maksua vielä siitä. Mä en halunnut ottaa maksua. Ja tämä on johtanut siihen, että me olemme tavanneet jälkeenpäin. Ja hän oli ystävä sitten minun toisen työkaverin kanssa vuorokaudessa. He tulivat yhdessä käymään ja minä uskon, että tämä suhde saattaa vielä poikia lisää tuttavuutta. Niin, toivotaan. Mennään eteenpäin omassa asiassa. Seuraava lapsista oli Anni. Ja Annin kuva tulee tähän kohta myöskin esille. Anni on siinä Maijan kanssa. Anni oli joskus tokaissut kaikista enkeleistä paljon puheen ollen, että no minäkin tahtoisin nähdä sen minun enkelini. Olimme vasta nähneet, tai Merimirja oli saanut Samin enkelit, joita oli 2, siis autoon. Ja niistä puhuttiin. Ja Anni oli noin 4-vuotias silloin. Ja hyvin
onko minulla enkelit ja mikä sen nimi on sitten, No niin. mikä hänen nimensä on. Ja Meri-Mirja sitten lupasi, että jos minä vielä saan nähdä enkeleitä, niin minä kyllä kysyn. No se tapahtuma oli sitten jonkun verran myöhemmin. Hän oli Trestadscenterissä, siis Uddevallan ja Trollhättanin, siis Vänersborgin ja Trollhättanin välillä oleva ostoskeskus. Siellä tuli mies tervehtimään häntä ja hän kuvitteli sitten, Meri kuvitteli, se täytyy olla Matin työkavereita, kun tulee niin tuttavallisesti. Ja hän kysyi, miten siellä kotona menee. Kyllä se hyvin menee. Mitenkä sinun isä voi? Se oli sitä aikaa, kun isä oli sairas. Meri-Mirja sitten tuskaisi, että isä voi todella huonosti. Niin tämä mies sanoi, että hän elää yli aikaa jo, niin kuin sinä ja Sam. Että rukouksellahan näitä asioita muutetaan. Ja mitä siinä sitten oli vielä muutamia muita kysymyksiä, ja hän oli jo menossa, niin kääntyi takaisin. Yksi asia vielä. Annin suojelusenkeli nimi on Benjaana. Nyt tuli lopulta esille sitten Anninkin suojelusenkeli. Annin elämä on ollut kohtalaisen rauhallista. Hän oli hiljainen ja aika ujo pienempänä. Muistan, kun hän oli vuoden vanha. Meillä oli silloin Matti Kettunen vieraana. Lilla Eeritissä oli kokoussarja menossa. Ja oli yksi kokouksen päätöstilanne, oli siis rukouspalvelu. Siis kirkon edessä oli pieni ryhmä, joka lauloi ylistyslaulua. Ja pastorit ja rukoilivat sitten henkilöiden puolesta, jotka tarvittivat esirukousta. Matilla oli myös tulkki siinä ja kokous oli ruotsinkielinen. Niin Meri-Mirja näkee, että siis samassa kokouksessa alussa oli pyydetty esirukousta Annin puolesta. Anni oli vuoden vanha. Ja hänellä oli yskä, semmoinen kummallinen yskä, että hän rupesi yskimään, kun sai kohtauksen. Se aina päättyi siihen, että hän oksensi. Ja kun oli se alkurukous, niin minä pyysin, että rukoiltaisiin Annin puolesta, että se pääsisi irti niistä kohtauksista. Ja näin tapahtui. Koskaan ei sillä tavalla tapahtunut jälkeenpäin. Mutta nyt sitten loppukokouksessa, kun oli rukouspalvelus ja Meri-Mirja näki, että kirkon eteen tuli enkeleitä. Niin hän Anni sylissä, vuoden vanha Anni sylissä menee eteen ja näille laulajille sanoi, ottakaa se, oi armo suuri ihmeinen. Hän tiesi, että enkelit yhtyvät siihen lauluun. Ja näin tapahtui. Kun hän seisoi siellä edessä Anni sylissä, niin yksi enkeleistä menee siinä edessä. Hän sanoo Annille, näetkö sä tämän enkelin? Anni rupesi vilkuttaa enkelille. Ja kun enkeli vilkutti takaa hänelle, niin silloin Anni riemastui. Siinä heilu kädet ja jalat ja kaikki. Se oli hänen voimakas kokemus. Joo, tämä on... Anni on, siis Uddevallassa on erikoinen tilanne. Siellä kaikki vapaat seurakunnat ja luterilainen kirkko, niillä on niin läheinen yhteistyö. Joo. Ja nuorten toiminta ja kaikki. Siinä ei ole tarjottu sen enempää isää eikä äitiä. Nuorisotyö ja kaikki on vetänyt heidät niin mukaansa. Minä en yksinkertaisesti tiedä, kuinka monissa tehtävissä Anni on mukana. Kun minä olin valitsemassa kuvaa tänne tässä viikolla, nythän sinä voit päättää, mutta perjantajan jälkeen sun täytyy kiltisti kysyä, no mikäs nyt on sitten? Perjantaina minä olen 18 vuotta ja aikuinen itsenäinen. Joo, no niin. Tämä oli osa Annin tarinaa. Tätähän jatkui sitten myöhemminkin, mutta sitten tulee kuvioihin jo Samikin, eikö niin? Ja Samin kuva löytyy täältä. Sami on tämä poika, jolla oli 2 enkeliä. Eli hänen elämänsä liittyy tuplasti jotain, mitä toisilta puuttuu. Hänellä oli paljon terveydellisiä ongelmia, joista suurin osa on jo sivutettu, mutta ilmeisesti juuri sen tähden, että hän oli heikoin kaikista. Nyt hän on menestyvä koulupoika.
Joo, kun Meri-Mirja odotti Samia, hänellä tuli pelot. 2 ensimmäistä synnytystä oli ollut raskaita. Ja minä otin sitten rukouspiirissä esille, että mä rukoiltiin hänen puolestaan. Ja kun Meri-Mirja puhui peloista, mä sanoin, nyt on rukoiltu. Nyt saat uskoa, että se tulee kaikista helpoin synnytys. Ja näin tapahtui. Että kun Meri-Mirja oli saanut pojan maailmaan, niin hän sanoi, hän voisi lähteä kotiin, jos se olisi hänestä kysymys. Ja mutta seuraavana päivänä saatiin sitten tietää, oli rutiinitarkastus. Tohtori totesi, että hänellä on hyvin vaikea sydämen epämuodostuma. Siitä alkoi sitten monen vuoden taistelut. Ja tämä tietenkin vähän johtuu siitä, että sinä olet omannut tämmöisen sydämen, joka ei ole aivan normaali ollut, mutta nyt sinulle on jo suoritettu tämä sydämen vaihto, josta me puhuimme viime kerralla. Mutta se on tietenkin periytynyt pojalle. Sitten alkoi lukuisa määrää monenlaisia operaatioita Samin kohdalla. Siis minun henkilökohtainen usko on se, että ne oli ne Meri-Mirjan syöpäsolut ja hoidot, jotka aiheuttivat sen. Ja lääkärit sanoivat, että se on, niissä tilassa on sydän ensimmäinen, joka kärsii. Ja kun mä tosiaan, niin kuin kertasin aikaisemmin, kysyin lääkäriltä, että onko ne aiheuttanut, niin lääkäri sanoi, että jos se olisi saanut sen maksimaalisen määrän, ei olisi mitään mahdollisuutta saada lapsia. Ja se oli, hänen rintakehä on aukaistu 3 kertaa, sydän on pysäytetty 2 kertaa. Sulla on siellä myöskin tämmöinen kuva, joka antaa vähän meille kertoa, mitä. Tässä on Sami yhdessä niistä monista tutkimuksista. Ja niin kuin monta kertaa oli tilanne, että eivät uskaltaneet puhua ollenkaan, luvata, että poika selviää. Ja todennäköisesti oli tämäkin, kun hän oli niin heikossa kunnossa, mutta oli pakko tehdä sydänkatetrointi, nukuttaa hänet. Ja lääkäri sanoi, että ei ole ollenkaan varma, että hän herää nukutuksesta. Ja se otti pitkän ajan, mutta iloksemme kuulimme, että poika oli kuitenkin herännyt. Ja on tähän asti herännyt joka aamu. Joo. Mulla muistuu mieleen, että jossain vaiheessa olitte hengellisessä kokouksessa, jossa koko perhe olitte siellä esirukouksen tarvitsevien joukossa. Ja sielläkin tapahtui jotakin asioita, jotka vaikuttivat ei ainoastaan Samiin, vaan myöskin muihin perheenjäseniin. Tämä on sitten paljon niin kuin tavallisempi kuva siitä ajasta. Joo. Meri-Mirja sai, siis hänellä oli epilepsia, hänellä oli lasten... Siis tällä Samilla. Samilla, joo. Joo. Epilepsia, lasten astma, josta pelättiin, että siitä voi muodostua paha astma. Sitten hänellä oli maitoproteiiniallergia, mikä oli niin vaikea, että mitään maitotuotteita ei saanut olla. Sitten hänen vatsansa ei ollut kehittynyt ja hän ei yleensä yksistään osannut syödä. Tämän nenäletkun kautta hänelle annettiin ruoka pumppaamalla. Jos hän sai liikaa, hän oksensi ja se oli todella työläs asia. Ja sitten tämä sydän oli niin heikko, hänen hapen saantikyky oli vain 70% normaalista. Ja ulkona hän ei pystynyt olemaan, 4-5 astetta oli jo liikaa kylmässä. Ja monenlaisia asioita siinä tapahtui ja tutkimuksia ja kaikenlaista oli. Mutta sitten se oli 2005 joulun jälkeen uuden vuoden vastaanottajaiset oli, ja siellä oli myös sitten kokouksen jälkeen rukouspalveluja, niin kuin monta kertaa vapaissa seurakunnissa uuden vuoden aattona. Siellä on paljon rukousta ja siunausta. Me olimme koko perheenä siinä esillä. Ja mikä oli ensimmäinen huomio siinä,
kun olimme siellä edessä, kirkon edessä, ja meidän puolesta rukoiltiin, koko seurakunta oli mukana rukouksessa. Sitten menemme istumaan, niin Tim jää seisomaan. Tim oli 7-vuotias noin. Jäi seisomaan sinne eteen. Mä menin hakemaan, Tim tulee nyt istumaan meidän. Hän itki. Miksi sinä itket? Mitä on tapahtunut? Minä näin Jeesuksen. Hän hymyili minulle. Hän itki ja selvitti asiaa. Ja hän ei ollut niin hyvä kuvaamaan, mutta kysymysten kautta minä sain sitten ymmärtää. Hänellä oli tuliset hevoset. Mä kysyin, kuinka monta hevosta, en tiedä. Oliko yksi hevonen, eikö monta hevosta. Ja monet pyörät ja vaunut oli tuliset. Ja sitten tämä ekipaaси lähti liikkeelle. Spiraalimuotoisen liikkeen nousi yläilmoihin ja Jeesus vilkutti hänelle. Vilkutti. Timille. Mutta tässä samassa rukoushetkessä Meri koki, että kun Samin puolesta rukoiltiin, että Sami oli äärettömän kuuma. Ja siltä lähti pois epilepsia pois, tämä astma pois, allergia, maitoproteiiniallergia ja tämä hapensaantikyky palani. Sydän, siis se mikä oli hänellä vaikea, se syöntihomma, se oli jo korjaantunut jonkun verran siihen mennessä, mutta niin, kun sydän ei tullut 100%, mutta Sami meni kohta, äiti, se tiesi, että äitillä oli suklaata. Saanko mä nyt suklaata? No Meri tiesi, että Meri antoi. No jos ei ole mitään tapahtunut, niin sitten hän oksentaa. Sitä oksennusta ei tullut. Ja luonnollisesti Meri-Mirja oli kovin vauhdissa. Hän halusi nähdä niin pian kuin mahdollista tutkimukset, mitä on tapahtunut. Hän toivoi, että leikkausarvetkin on poissa. Kun hän sitten oli Westerosissa sydäntutkimuksissa, pojan sydäntä tutkittiin, lääkärillä oli 3 praktikanttia mukana. Kun Meri-Mirja näki kuvat, mikä se on tämä ultraääni taululla, huomasi, että se on aivan saman muotoinen kuin ennenkin. Sydän ei ole muuttunut. Ja vielä totuus on se, että se voidaan joutua vaihtamaankin. Mutta kun lääkäri rupesi laskemaan ja mittaan, täällä on tapahtunut paljon asioita, sanoo. Joka tapauksessa hänen hapen saantikyky tuli aivan toisenlaiseksi. Ja tosiaan sen jälkeen hän saattoi syödä tavallista ruokaa ja toimi niin kuin kaikki muutkin. Ja koomista oli, kun hän oli tarhassa silloin, niin Meri-Mirja teki selväksi tarhassa. Me olimme hänen puolestaan rukoiltu. Nyt hän voi paremmin. Hän kotona syö tavallista ruokaa. Se otti viikon ennen kuin he uskalsivat antaa jotain tavallista ruokaa. Ja sitten hän sanoi, että nyt ei tarvitse katsoa mittariin, kun poika on ulkona, vaan katsokaa poikaa, jos hän voi huonosti, ottakaa sitten sisälle. Ja kun Meri-Mirja meni hakemaan poikaa tarhasta, oli 14 astetta pakkasta ja poika juoksi siellä riemuissaan niin kuin toisetkin sitten. 14 asteen pakkasessa ja hengitys meni hyvin. Ja siihen asti hänen ulkona oleminen oli sitä, että kyllä minä selviän täällä, kun oli 4-5 astetta pakkasta, se oli jo vaikeaa. Mutta hän ei mielellään olisi halunnut olla siellä. No tietenkin. Joo. Enkeli sanoi jossain vaiheessa siellä, että rukouksellahan näitä asioita muutetaan. Kerroit, että äiti Meri joka ilta siunaa lapset. No, mä Ristolle kerroin, että pari päivää sitten lapset, nämä pienet, oli ollut uimassa. Ja ne olivat hyvin väsyksiä, niin kuin voi ymmärtää. Siellä oli oltu monta tuntia. Ja meillä oli se pieni iltahartaus siinä sitten. Ja minä sain sitten lukea, Meri oli työssä. Minä sain sitten lukea näille pienille ja Maija nukahti kohta. Ja mä luulin, että Daavikin nukkuu. Mutta vähän ajan päästä tulee Timi
sanomaan, että ei se Daavid osaa nukkua. Siunasitko sinä hänet? En minä siunannut häntä. No sitten meni Tim ja siunasi Davidin ja niin hän nukahti. Ja tausta on se, että Meri-Mirja on pienestä lähtien. Meillä on ollut se oma yhteinen rukoushetki. Ja sitten Meri-Mirja on vielä käynyt jokaisen sängyllä siunaamassa. Jokaisen erikseen. Ja se on vielä tehnyt näiden pienten kanssa jatkuvasti. Ja niin Tim meni ja siunasi Davin ja hän osasi nukahtaa sitten. Mutta minä ajatellaan, kun olin pieni, kerran minä näin yliluonnollisia asioita, siis enkeli tuli minun vuoteen viereen. Mutta ei mitään muuta tapahtunut, eikä se ole niin tavallista. Ja siis tämä herättää kysymyksiä, miksi meidän lapset ovat saaneet nähdä niin paljon. Minä uskon, että tämä on ehkä yksi tekijä, että Meri-Mirja uskollisesti siunasi heidät joka ilta nukkumaan. Hän teki niin kuin minunkin äitini. Kerran tapahtui niin, että hänellä ei ollut aikaa siunata minua. Ja se jäi häntä harmittamaan, että voi että, miksi en kerinyt Ristoa siunaamaan. Samana päivänä, kun lähdin kouluun aamulla, ajoin kolarin moottoripyörän kanssa. Moottoripyörä suoraan minun päälle, niin kuin olin pyörällä, ja pyörä romuksi ja minä sinne monen 10 metrin päähän pellolle. Heräsin autossa ja kaikesta siitä selvisin lievällä aivoterähdyksellä. Viikon olin siihen aikaan piti olla hiljaa sängyssä. Mutta niin paljon oli merkitystä tällä äitin siunaamisella. Äiti ymmärsi, että tämä on tärkeä asia. Näitä Samin kokemuksia, tämän tyyppisiä oli. Ja että niitä paniikkilähtöjä oli monta. Ja paikalliset lääkärit eivät uskaltaneet, ne tutkivat nenän, kurkun ja korvat ja muuta ne ei uskaltanutkaan sitten tehdä, kun ei sieltä löytynyt vikaa, niin ajakaa Göteborgin asiantuntijoita. Ja joskus kävi niin, että ambulanssilla tultiin 1100. Joo. Paljon oli tällaista erikoistarvetta ja lääkäreille Samin ympärillä ja on vieläkin. Joo. Vaikka hän oli tässä niin komeasti, mutta hän on menestynyt koulussa hyvin. Siis se on tosi, että kun me olimme paljon täällä McDonald's-talossa, täällä Östrassa, kun Samia hoidettiin siellä lastensairaalassa, siellä oli paljon näitä samanlaisia. Ja minun suuri huoli oli, mitenkä Sami tulee selviämään koulussa. Siis epilepsiat ja kaikki nämä asiat siinä. Ja kun näki niin monta muuta samanlaista siellä. Se oli merkillistä siellä sairaalassa. Ihmiset elivät vähän niin kuin omassa maailmassa. Kaikilla oli näitä samoja vakavia tilanteita. Mä huomasin sen, että jos jonkun kanssa lähti puhumaan, keskustelemaan asioista, niin oli niin suuri tarve purkaa, kertoa, että oli suurin piirtein vaikea saada loppumaan niitä keskusteluja. Niin, paljon hätä ja tuskaa ihmisillä. Joo. Ja kerran, kun Sami pääsi ensi kerran sinne meidän tykö sinne McDonald's-taloon, Meri huomasi, että nyt hän hengittää huonosti. Hän soitti osastolle, tulkaa vastaan. Puolivälissä Sami lopetti hengittämästä. Hän sieppasi ylös selkään. Ja sitten taas mentiin ja lääkärit tulivat vastaan ja selvittiin siitä tilanteesta. Toinen samanlainen tilanne oli, hän oli ollut tutkimuksissa, sai erikoiset sydänlääkkeet ja lääkäri sanoi, että sitä pitää lisätä määrätyn ajan päästä. Sitten pitää olla sairaalassa, kun se lisätään. No, paikalliset lääkärit sanoivat, että kyllä se riittää, kun käy ottamassa verenpaineet. Meri antoi lääkkeet, meni saalaan, mitattiin verenpaineet. Matkalla kotiin poika lakkas hengittämästä autossa. Meri pysäytti auton äkkiä ja veti pojan kadulle, maantielle. Ja siinä hän ei muista oikein tarkkaan, miten hän toimi, mutta todennäköisesti antoi tekohengitystä ja paineli rintaa ja sai hänet hengittämään.
Tämmöisiä tilanteita oli monta. Monta, joo. Ehkä merkittävintä oli vielä sekin, että kun oli ilta, Samilla oli assistentti tarhassa ja ensimmäisellä siellä nollaluokalla esikoulussa. Ja ne tiesivät Samin tilanteen, niin illalla sitten olimme jo menossa nukkumaan, olimme sängyssä, niin Meri sanoi, Samin huoneeseen meni kookas valkoinen enkeli. Ja minun ajatus oli tietenkin, mitä nyt tapahtuu, minkä takia enkelit ovat nyt mukana. Minun käsitys on se, että kun enkelit tulee, niin on jotain tapahtumassa. Tekeillä. Seuraavana päivänä hänen assistentti ei ollutkaan työssä ja oli sitten tämä urheilupäivä. Hänen sijainen antoi Samin kävellä monta kilometriä urheilupaikalle, antoi hänen kilpailla siellä juosta, kunnes se soittivat sitten Merimirjalle, Sam voi huonosti. Merimirja meni hakemaan. Poika hengitti 60 kertaa minuutissa. Hän soitti sairaalaan, joku sairaanhoitaja vastasi, ei osannut sanoa mitään. Meri sai pojan nukkumaan ja siltikin hän hengitti 40 kertaa minuutissa. Sitten lääkäri soitti kohta ja sanoi, että tämmöisessä tapauksessa pitää heti hakeutua siis akuutille. Joo. Se oli, tämmöisiä tilanteita oli monta. Monta, joo. Sen jälkeen jouduttiin vielä menemään sairaalaankin. Joo. Meillä on vielä nämä nuoremmat käsittelemättä. Sulla on siinä kuvaa Davista. Ja sitten sulla varmasti oli siellä Maijastakin joku kuva ja varmasti jotakin ajatuksiakin. Joo. Tämä herra sitten on nimeltä David. Ja näistä nimistä meillä on aina ollut vähän semmoinen, että mikä nimeksi. Silloin aikana meidän jotkut tutut olivat ottanut lapselle nimeksi Elia. Meistä tuntui, että se on vähän vaikea nimi. Eikä meillä ollut hyviä ehdotuksia. Davi oli syntynyt Westerosin sairaalassa ja olimme perheenä menossa katsomaan Davia sitten. Matkalla Tim puhuu Davidista, jostain tapahtumasta. Ja minulle syttyi ajatus, sehän voisi olla David. Ja niin kaikki oli yhtä mieltä. Meidän pikkumies on nimeltä David. Pari viikon päästä Meri oli jossain lasten tarhassa, missä todennäköisesti uskovainen tuntematon äiti tuli oman lapsensa kanssa, kurkisti Merimirjan vaunuun. Ja siinä on ihan Davidin näköinen vauva. ja David on yksi omalla tavallaan erikoinen. David ja Maria ovat erikoisessa tilanteessa. Heillä ei ole vain 2 väsynyttä vanhempaa, vaan 3 isompaa sisarusta. Joo. Ja niillä on erikoinen tilanne. Ja David ennen kaikkea, hän haluaa olla sitten niin nämä isot kaikessa, matkia heitä ja samat oikeudet. Joo. Ja mutta hengelliset asiat hänelle on ollut pienestä pitäen. Merimirja kertoi minulle, David ei osannut vielä puhua kunnolla. Niin hän osoitti ovelle, Angeli, yritti sanoa enkeli. Ja sitten, kun meillä oli se pieni rukoushetki joka ilta ennen nukkumaan menoa, niin kun hän sitten pystyi vähän paremmin puhumaan, niin hänkin halusi rukoilla sitten oman rukouksensa. No, ja muistan se ensimmäinen rukous päättyi, hän katsoi, enkeli ei näy. Siis se todisti, että hän oli nähnyt jo enkeleitä. Ja sitten oli hyvin tavallista. Monta kertaa liikenteessä minä koin sen ihan turvallisena, kun nyt enkeli istuu meidän auton keulalla taasen. Niin. Ja monta kertaa, että David huomautti äitille, kato, enkeli istuu autosta. Kerrankin sitten menivät pimeässä, niin yhtäkkiä tulee suuri. Ystävät totesivat, että ne värit kuuluu siis kalasääskelle. Niin suuri, että
siivet oli leveämpiä kuin meidän leviä auto. Meillä oli iso Toyota silloin. Ja enkeli istui siinä keulalla. Konepellillä. Niin, konepellillä, missä nyt ei paljon sitä konepeltiä ollutkaan. Niin. Ja pyyhkäsi sen kalasääskin pois. Se olisi muuten tullut lasiin ja mitä olisi tapahtunut. Se on iso lintu. Joo. Ja monta kertaa David huomautti sen. Ja kerrankin Merimirja oli panemassa pieniä nukkumaan. Maija oli silloin. Hän pani Maijaa häkkiin. David kulki meidän sängyllä. Ja hän huomauttaa äitille, kato ikkunasta. Siellä oli ystäviä. Yksi uskovainen perhe 450 metriä meistä. Enkeli. Siis naapuri oli tullut ulos. Isännällä oli loppuun palamista. Hän voi huonosti. Iso enkeli tuli hänen mukana ulos. Ja yhdessä saivat nähdä sen enkelin. Minä soitin seuraavana päivänä sitten tälle naapurille ja kerron tarinan ja sanoin, että jos tässä jotain sanomaa on, niin se on sitä, että enkelit kulkevat sinun kanssa. Ja hänen vaimonsa oli sanonut Merimirjalle, että se oli merkittävä kokemus hänelle. Ja hän itsekin kertoi myöhemmin, hän on saanut jo monenlaista apua, että hän voi paremmin. Ja kerrankin samassa tilanteessa David huomauttaa äitille, kato äiti, parvekkeella on monta enkeliä. Niin monta enkeliä, että ei pystynyt sanomaan kuinka monta niitä oli. Että laskemaan ei kukaan ruvennut. Meri juoksi kiireesti hakemaan toisia lapsia, että nekin saavat nähdä. Ja kun hän tuli takaisin, ei nähnyt itsekään. Mutta David sanoi, joo, mutta ne seisoo siinä vielä. Vieläkin, joo. Että ei kaikkien silmät niitä näe. Joo. Että jopa naapureidenkin enkeleistä oli kysymys. No sitten on vielä kaikkein pienin, Maija. Maijalla on siellä käsi pystyssä välittömästi. Tämä on siis tosiaan pienin. Hän on nyt täyttänyt kokonaista 8 vuotta. Just. Minä laitan vähän paremman. Suuremman kuvan, joo. Jos mä saan kertoa vielä tähän, että kun meillä nyt oli 3 lasta, ja Samin kanssa oli niin suuret vaikeudet, että kun siis asia oli sillä tavalla, kun Sam syntyi, minulla oli äärettömän raskas työtilanne. Oli suuret kilpailut kunnassa ja piti viljellä paljon kukkia ja kaikenlaista. Ja vielä meidän verstaat ja kasvihuone piti siirtää aivan eri paikkaan. Ja sillä olette Vårgårdan puutarhamestari. Sittenhän se, joo. Ja Sami syntyi näiden vaikeuksien kanssa. Minä olisin voinut jäädä sairaskirjoille lapsenhoidon takia, mutta en voinut jättää tehtävääni. Ja siinä alkoi sitten minun todelliset vaikeudet. Ja sitten yhdessä kuljettiin sairaaloissa. Ja sinä yritit hoitaa työsi ja samalla tämän suuren vaikeuden perheesi keskellä. Ja kun meillä nyt oli 3 lasta, niin meille lähinnä looginen ajattelu oli, että se on suuri perhe. Ja niin Merimirja sai sitten sen varmimman ehkäisyn, mitä neuvola saattoi antaa. Sitten nämä on sitten meidän tulkkauksia, eikä Merimirjakaan heti sitä ole huomannut. Joku ystävä sanoi, että etkö sä voisi rukoilla hänenkin puolesta, että hänkin saisi lapsen. No niin. Sillä seurauksella, että tuli David. Meri sai itse lapsen, jota hänen ei pitänyt enää saada. Joka ei pitänyt kaikkien todennäköisyyden mukaan tulla. Ja David oli terve poika kaikin puolin, mutta sitten oli vielä toinenkin henkilö, joka pyysi rukousapua. No niin. Ja se johti siihen, että siitä kävi samalla tavalla. Merimirja tajusi, ja päätti, että hän ei tästä lähteä rukoile kenenkään puolesta. Niin. Eikä mä uskon näin, että Merimirjalle olisi passannut vielä useampikin lapsi, mutta ne olisi täytynyt tuoda sitten valmiina. Hänen 2 viimeistä odotusaikaa hän oli
paljon sairaskirjoilla silloin. Joo. Se oli aika raskaita. Ja sitten tuli Maria. Ja niin kuin kaikki nyt voi laskea, Daavid oli 2 vuotta vanhempi. Eikä osannut sanoa R, niin Mariasta tuli Maija. Maija. He olivat tarhassa yhtä matkaa ja kaikki tuntee hänet nimeltä Maija. ja näistä, mikä mä verottaisin sen Davin kuvan sieltä löytäisin. Mikä mä panin sen? En mä nyt löydäkään sitä. Davin kuva on hävinnyt. Joo. No, No, ollaanpa nyt sitten ilman sitä. En löydä. no sanotaan se, mitä Davista voi sanoa. Hänen Joka kuvansa on tapauksessa- tuolla ollutkin. Joka tapauksessa nämä 2 viimeistä, siis Maija ja Daavid, ovat syntyneet sinä aikana, kun minä olen ollut kotona. Siis minä sain eläkkeen useampaa vuotta aikaisemmin. Ja niin kuin on puhuttu tästä ikäerosta, että sillä on ne omat vaikutuksensa. Ja näiden lasten kanssa se on minun käsittääkseni ollut todella myönteinen vaikutus. Suuri hyöty. Joo, minä olen saanut elää niiden kanssa, olla kotona niiden kanssa alusta lähtien. Ja mä koen, että siis molempien kanssa minä luin, että kun ne lähti kouluun ensimmäiselle luokalle, niin Maija ja Davi osasivat lukea sekä suomen että ruotsin kielen. Ja matematiikan alkeita mentiin läpi. Ja vielä nyt Davin kanssa, kun hän 3. luokalla alkoi englannin. Niin vaikka minä nyt en englantia paljon hallitse, mutta tietokoneen avulla sieltä löytyi ja tietokone vielä luki ne sanat. Kirjoitin hyvästi lauseita ja sanoja. Ja viikko sitten kysyin Davilta, mikä hänestä on hauskinta koulussa. Englanti. Hän on siis näiden 2 koulun alku ja aloittaminen on ollut niin loistavaa. Se on siinä, että minulla on ollut mahdollisuus auttaa heitä alkuun. No varmasti. Joo. Että tästä on ollut tosi hyöty perheen kannalta ja lasten kannalta. Lapset saivat isän, joka oli kotona heti alusta pitäen ja on vieläkin. Joo. On luonnostaan selvää, että minä poistun sitten normaalisti ennemmin kuin Merimirjaa sillä tavalla, mutta siinä vaiheessa mä en ole enää niin tärkeä kuin mä oon ollut nyt. Niin, nyt kun lapset on pieniä ollut. Joo, sillä tavalla. No se, ja Samin enkelit meillä on vielä kertomatta. Se Niin, ne kerromme vielä ja sitten me alammekin lopettamaan. Se oli se on yli aikaa. Siis kun minä olin siis saanut tahdistajan ja Merimirja, lääkäri halusi keskustella Merimirjan kanssa minun tilanteesta ja hän tuli Samin kanssa sitten minua hakemaan. Sam oli 2-vuotias. Olivat ajaneet jonkun kilometrin Vuorkodasta Alingsåsiin päin. Niin Sam istui takaperin hänen vieressä ja rupeaa tervehtimään taaksepäin. Ja Merimirja katsoo taaksepäin, niin siellä istuu 2 miestä. Toinen oli vähän tummempi ja erilaiset vaatetukset. Ensimmäinen sanoi, minun nimeni on Sirak. Ja toinen sanoi, minä olen Jaret. Me olemme Samin suojelusenkelit. No niin, enkelit eivät lopu tästä ohjelmasta eikä näiden lasten elämästä, mutta tämä ohjelma alkaa loppumaan. Sinä, joka siellä olet meitä kuunnellut ja katsellut, niin tällainen maailma on myöskin sinun ympärilläsi. Nämä mahdollisuudet, tämä ihmeinen palveluskunta, ihmeellinen Jeesus. Päätämme yhteisiä rukoukseen. Sinä, joka koet, että tätä Jeesusta minäkin tarvitsen. Oi, jospa minäkin saisin nämä enkelit kotiini. Nyt se on mahdollista.
Mikä onkaan tarpeesi, paina pääsi ja sydämesi hiljaa yhteiseen rukoukseen. Jeesus kuulee sinun rukoukseen, ilmestyy sinulle. Jeesus, me tuomme kaikki meidän rakkaat katsojamme sinulle tässä lopussa pieneen rukoukseen. Sinä, joka näet ja tiedät kaikki tuskan ja hädän, kosketa, lähetä joku enkelisi. Lähetä sinun voimasi koskettamaan jokaista kuulijaista. Kiitos tästä ihanasta hetkestä sinun kasvuysi edessä. Amen.